Se on Neste Oil pregamein aika. Mukavaa torstai-päivää. IFK saapuu tänään Barona-areenalle Bluesin vieraaksi ja joukkueet kohtaavat jo toista kertaa tällä kaudella. Viime tiistaina Blues kävi kuitenkin Turussa pelaamassa TPS:ää vastaan. Tuosta ottelusta tuloksena oli maalin tappio. Otso Rantakari iski jo kauden toisen maalinsa ja myös Kai Kantola oli jälleen maalin tekijänä Kaitsulle kauden kolmas osuma. Tapasimme Blues-valmentaja Jyrki Ahon tuossa aamujäiden jälkeen. Tässä on aamujäät takana ja sitten kokoonpano ulkopuolelle jääneiden tänään pelaajien kanssa veditte pikkupelitkin tuossa. Aika kova vauhti näytti olevan. Meillä oli kova vauhti valmentajilla. Valmentajilla oli kova vauhti. Että ei mitään tuon semmoista oikeastaan. Nyt tuossa oli Jätkiä, Lahtinen ja Westermark, jotka oli Kiekko-Vantaassa pelaamassa. Ne ei tarvinnut niin kovaa, niin vähän tuommoista niin sanottua hauskaa ainakin valmentajille. Mitäs muuten sitten aamu jää tuossa takana ja kokoonpano illanotteluun on muotoutunut ja minkälaista peliä odotat? No joo, meillä on poissaoloja kyllä jonkin verran nyt, että tuntuu, että joka pelissä joku mies tippuu kokoonpanosta pois. Ja tietysti sitähän voisi jäädä surkuttelemaan, mutta se on ihan turhan päivästä niin sanotusti. Eli se aukaisee sitten mahdollisuuksia näyttää sitä osaamista ja ottaa vastuuta sitten muille pelaajille tuossa noin. Ja se on tietysti hyvä asia, että esimerkiksi Anton Honecek tulee sitten pelaamaan ensimmäisen ottelusta näiltä. Niin, Turun pelistä tuli siis vähän jobin postia ja millainen peli muuten? Tappio tuli, maalin tappio, mutta miten valmentajana muuten peli näitä? Ensimmäinen erä, se ihan alku, missä me käytännössä hävittiin se peli, niin se ei ollut ihan yhtä tomera kuin sen olisi pitänyt olla. Ja tavallaan tietysti sitten siinä tuli myös vastustajalta, tuli yksi kiekon menetys meiltä ja vastustajan ylivoiman maali, mikä sitten vei heidät 2-0 johtoon. Mutta sen jälkeen oikeastaan toinen erä erittäin hyvää pelaamista. Ja kolmannessa erässäkin luotiin tarvittavia paikkoja. Sitten yksi semmoinen takaisku maali siihen, mikä aiheutti sitten se, että oltiin kahden maalin taka-ajossa. Ja toisin sanoen, voittamaan pitäisi oppia. Eli yhden maalin tappiosta yhden maalin voittoon, niin siitä on yllättävän pitkä matka. Mutta sitä me harjoitellaan ja sitä me ruvetaan jossakin vaiheessa tekemään. Niin, kauden avauspeli pelattiin Helsingissä IFK:ta vastaan ja nyt toinen peli jo sitten helsinkiläisiä vastaan. Onko tässä minkä verran eroja tuohon kauden avaukseen? No, paikka on eri. Tälleen nopeasti kun miettii, niin ja kaukalon koko on sitten tietysti myös vähän eri, mutta siinä ne eroavaisuudet oikeastaan on. Ja mun mielestä ihan hyvä, että nyt saadaan tätä paikalliskamppailua, niin saadaan heti tähän alkuun pari ottelua ja se varmaan tuo omanlaisen jännitteensä. Eli muita joukkueita ei ole keretty kohtaamaan vielä iso osa kertaakaan ja HIFK:ta ollaan kohta kohdattu 2 kertaa. Myös Roope Talaja tekee paluun kokoonpanoon. Mies hyökkää tuossa kakkoskentän laidalla. No joo, ihan semmoinen raikas meininki ja odottava tunnelma, että varmaan tulee hyvä ja vauhdikas peli. Niin, se on jo toinen peli tällä kaudella IFK:ta vastaan. Toi Helsingin pelissäkin kauden avauksessa oli paljon hyvää ja hyvä peli Bluesilta. No joo, alku oli meiltä hyvä silloin, mutta sitten itse vähän sössittiin se peli, että IFK voitti, mutta nyt yritetään kääntää kelkka sen suhteen. Makkosen Jussi ja Stefano Giliatin kanssa pelaat ketjussa, se on varmaan ihan hyvä paikka touhuta. No joo, varmasti hyvä ketju, että hyvät pelaat siinä vierellä, niin pitäisi varmaan, mä uskon, että siitä tulee ihan hyvä setti. No miten, onko tässä mitään eroa nyt, kun kotona pelataan ja ei ole enää kauden eka peli sitten siihen vähän ajan tai hetki sitten olleen se IFK-peli? Varmaan aika samantyylinen peli tulee, mitä tuli Helsingissä, että hyvää vauhtia ja paljon tilanteita. Toivotaan, että saadaan jonkin verran myös maaleja, että katsojatkin viihtyy. Sitten Bluesin kokoonpano IFK:n kaatoon. Se on seuraavanlainen. Maalissa jatkaa Jani Nieminen. Ykkösketjun keskelle nousee Kim Hirsovitsin tilalle Miro Aaltonen, laidoilla Ville Korhonen ja Kai Kantola, Kalle Kaijomaa ja Jere Seppälä puolustajina. Kakkoskenttä keskellä Jussi Makkonen, laidoilla Stefano Giliatti ja Roope Talaja, Olli Malmivaara ja Otso Rantakari puolustajina. Kolmas ketju Siim Liivikin laidoilla Jari Sailio ja Antonin Honeisek, joka esiintyy nyt ensimmäistä kertaa liigaottelussa Blues-kokoonpanossa. Se on mielenkiintoista nähdä puolustajina Ryan O'Connor ja Mikko Kuukka. Nelosketjussa keskellä Niko Aaltonen, laidoilla Valtteri Virkkunen ja Robert Rooba. Niklas Tikkinen, 7. puolustaja.
Näillä eväillä siis tänään IFK:n kimppuun. Ovet aukeavat kello 17, kiekko tippuu kello 18.30. Tervetuloa paikalle seuraamaan. Nähdään pian. Se on moi.